juuri tiedon tuolta Kauhavalta, että Patrol Swiss lähti hetki sitten ilmaan ja heidän näytöksensä kestää 25 minuuttia, eli nyt näyttää siltä, että tuo meidän laskuaika Kauhavalle tulisi olemaan, tai terminaalialueelle pääsyyn aika tulisi olemaan tästä hetkestä noin 15 minuutin kuluttua, eli tuossa noin 10:05 vaille pääsemme sitten aloittamaan lähestymisen. Olemme nyt holding-kuviossa odottamassa tässä Seinäjoen ja Lapuan välimaastossa. Kutakuinkin tällä hetkellä suoraan enää edessä näkyy Perä-Seinäjoen lentopaikka ja Lakeuden risti siintää tuossa Seinäjoen rautatieaseman vieressä. Se tulee näkymään hetkisen kuluttua jyrkästi koneen oikealla puolella tuossa meidän vatsan alapuolellamme. Ja vasemmalla puolella näkyy kuvan kaunis Lapuanjoki. Ja tästä jatkamme tosiaan odotuskuviossa sen aikaa, että Patrol Swiss pääsee laskuun ja sen jälkeen pääsemme sitten aloittamaan lähestymisen. Tällä hetkellä säilytämme lentopintaa 100, mutta aloitamme tuosta pikkuhiljaa sitten laskeutumisen 2500 jalan korkeuteen, josta sitten aikanaan aloitamme lähestymisen kohti Kiitotietä 35 ja siitä jäämme sitten 820 jalan korkeuteen vaakalentoon siihen Kiitotien yläpuolelle ja suoritamme siitä kiertolähestymisen oikein.